Mä oon Simo Pajari, oon automaatioinsinööri Fastemsilla. Fastems tekee automaatiojärjestelmiä erilaisiin tehtaisiin, missä valmistetaan osia esimerkiksi lentokoneisiin, autoihin, kodinkoneisiin tai aika moniin muihinkin juttuihin. Tällä hetkellä on semmoisessa tiimissä kuin Software Delivery, ja me oikeastaan kootaan kaikki koodit, PLC- ja ylätasokoodit servereille, ja sitten ne koodit niin kun laittaa sen automaatiojärjestelmän pyörille. Mun työn kädenjälki ehkä näkyy eniten siinä, että varsinkin kun ollaan menossa testaa, niin ne laitteet ei tee oikeastaan vielä oikein mitään, mutta sitten kun me saadaan se ohjelmisto toimiin siinä, niin sen jälkeen ne laitteet alkaa itsenäisesti tekemään kaikkia juttuja. Esimerkiksi tuommoinen hissi, mikä meillä on järjestelmässä, niin se tulee sitten automaattisesti hakemaan niitä kappaleita. Automaatiojärjestelmät oikeastaan muuttaa meidän asiakkaan toimintaa silleen, että ne pystyy vapauttamaan niitä työntekijöitä niin muihin tehtäviin. Taito, mitä mä varmaan eniten tarvin, on semmoinen, että niinku jaksaa koko ajan kiinnostaa ihan uusista ja ihan semmoista jutuista, mitä ei niinku oikeasti tiedä mitään niistä. Se ei ole mitenkään kauhean rajattua. Ihan laidasta laitaan pääsee vaikka kytkeen sähkökaappeihin ja lukeen suunnitelmia ja rokoustaan. Mun työ ei todellakaan ole mitään pelkkää koodaamista.